Vertanen pelaa Haakanalle viivaan. Haakana virittelee takaisin Jere Vertaselle ja siihen pääsee sitten kuitenkin Sivonen väliin ja nyt on loistava paikka siitä sitten kiekko Vantaalla iskee kiekko maaliin ja niin se onkin. Hienosti pelaa. Jukureiden riveissä Jokerit tosiaan käytti aikalliseen aikaan 13.16 ja siinä oli vähän semmoinen hetki Jokereiden pelissä, että siinä oikein on punaista lankaa. Sieltä tulee jälleen Matias Hänninen numero 9. Hänellä kulkee loistavasti tässä harjoituskaudella. Sinne haetaan ja sieltä se tulee! Sieltä se tulee! Ensimmäinen Jokerin maali ja sen tekee ihan oikean mies. Ja vielä tässä on 45 sekuntia jäljellä. Lemperin veto. Sieltä ohjataan vielä maali edustalta. Turku kiekko yritys Kukkaselta, sen pysäyttää Jesse Liuksialla. Liuksialla nosto ja kiekko pomppaa! Maali taitaa pompata sieltä Ville Rautialasta todennäköisesti. Asiallinen tai syrjivä käytös, se oli tuo Aino Sirkiän 5+ käytös, 10 ja siinä tulee Mennan tilanne ja tasoitusmaali ylivoimalla. Mikael Menna onnistuu siellä. Tietysti hyvä alku myöskin näille Keravan peleille, mitä tällä kaudella mielenkiinnolla seurataan. Vainio vielä yksi vetopaikka, viimeiset sekunnit siellä olisi jo käynnissä, mutta Isokuorkki ei laua vielä odottaa muutaman sekunnin. Ihan laukoo kiekon maaliin! Karjalaiselle Leevi Karjalainen on tuo 76 kiekkovanta joukkueesta, hän on kuitenkin uusi pelaaja heillä. Viime kaudella pelasi tuolla Joensuun kiekkopojissa. Korhonen maalin eteen ja siinä on tyhjä maali ja siitä tulee myöskin Liuksialla ja tekee Jokereille sitten 3-2 tähän rankkariin. Onnistuuko Leevi Lemberg viemään Jokerit 4-3 johtoon vai kestääkö Aleksi Seppälä? Lemberin harhautus ja kiekkoverkkoon ja sieltä tästä puolelta Leevi Lemberg 4-3. Hieno viimeistä. Käyssäsumma jo näissä harjoituskauden peleissä, eli nousee siellä nyt sitten jälleen ykkös pyssyksi ohi Hänniseen ja sitten on Suokkanenkin. Kyllä, nyt saatiin. Seppälä ylivoiman pyöritystä käyntiin, Oksanen nopeasti on kiekko jo viivassa. Vertanen pelaa Seppälälle, Seppälä on tässä tosiaankin se armoitettu pelitekijä, niin sanotusti aivot. Vertanen ja Oksanen ohjaa siitä 6-3. Vaikkapa, että mennään tuonne länteen Espooseen. Vaikka nekin paikallispelejä tietysti ovat, sieltä tulee Lentämäki hyvin päättyyn. Numero 5, kiekkovanta joukkueesta Matias Lentämäki, joka pääsee myöskin laukomaan ja kiekko menee maaliin. Ilmeisesti siinä saadaan vielä vähän ohjattua. Uusilla maalintekijä oli siis Matias Lentämäki. Siinä vaan ruuhkaan Lentämäki täräytti ja sieltä se jostakin pomppi sitten sopivasti sisään. Näitä on välillä nähty. Tässäkin ottelussa tuo Liuksialan ensimmäinen maali tänään oli vähän semmoinen hieman onnen kantamoinenkin ehkä, mutta nyt on kiekko Vantaalla hyvä otettu, on kavennusmaali jälkeen kiekko liruu ja sieltä tyrkkää Mikael Menna. Kavennusmaali on selkänsä takana ja siinä myöskin, tai tuolla takana ja siinä myöskin onnistuu Luhanka. Luhanka kamppailee siellä päädyssä. Nyt pääsee kuitenkin Forslund nappaamaan kiekon. Forslundin syöttö nyt on Jeskasella vetopaikka. Jeskanen upottaa 7-5. Tänään ainakin on uponut hienosti, vaikka Aleksi Seppälä pelaa ihan hyvän ottelun. Kiekko vantaa maalivahti, niin Jokerit on tehnyt 7 maalia. Erittäin tehokas kotijoukko. Liuksiola paikka ja Liuksiola hattu täyteen. Ei muuta kuin hattuja jäälle. Jos sellainen löytyy itselläni, ei tullut mukaan, mutta ei ole se väliä.